Voit lisätä musiikkia projektiin valitsemalla File, Import ja etsi haluamasi äänitiedosta ja klikkaa Avaa. Videomme on ääni-audio 1 raadalla, joten raahataan musiikki raadalle 2. Ääntä pystyy leikkaamaan Premieressä samalla tavoin kuin videotakin vaikkapa Resolve Toolilla. Nyt kun projektimme sisältää musiikkia, kannattaa videon omaa ääntä laskea hieman hiljemmalle, ettei projektin kokonaisäänet mene särölle. Valitse videon oma ääniklippi ja sen jälkeen Effect Controls. Tämä paneeli on jaettu 2 osaan, Video Effects ja Audio Effects. Audio Effects-otsikon alta löydät kohdan Volume ja sieltä Level. Tästä kohdasta voit säätää äänen voimakkuutta pienemmäksi. Klikkaa arvon kohdalta hiiren nappi pohjaan ja raahaa hiirtä vasemmalle. Huomaat, että arvo muuttuu pienemmäksi. Raahatessasi oikealle arvo kasvaa. Nyt kun haluamme, että ääni on hiljaisemmalla, voimme asettaa arvoksi esimerkiksi -20 dB. Nyt huomaamme, että ääni menee yhä särölle. Musiikin kokonaisääntä tulee myös laskea alemmas. Kuulostaa paljon paremmalta.